No niin, ja Challenge Cupin ensimmäinen kohtaaminen Hurghadin ja Galatasarayn välillä on päättynyt Galatasaraylle 3-2. Ja kuten Challenge Cupin sääntöihin kuuluu, paikalla on sekä päävalmentajat että kapteenit Hurghadista, tutut miehet Ville Kakko Kallemättä, ja Galatasarayista päävalmentaja Flavio Pulinelli ja kapteeni Selçuk Keskin. So, Mr. Keskin, congratulations for the victory today. Did you surprise the level Hurghadi played today? We knew that they were a good team and we knew that we would have a strong opposition here. But in any way, we were thinking that we could get at least 3-1 this game. Giving two sets was a little surprise to us. Ja käännetään tässä vaiheessa, I translate in Finnish. Tulkin avustuksella todettiin, että he tiesivät, että joukkue Hurghadi on hyvä. Heillä on vahva hakkuri, Vladimir Sedic oli tänäänkin pelipäällä. Ja heille pieni pettymys on 3-2 voitto, joka tietää sitä, että Hurghadikin nappaa tästä sen yhden pisteen. He odotti 3-0-3-1 voittoa ja niitä kolmea pistettä. So, what about your own game today? Two points in 5 sets. Are you satisfied your own game? Gayet geldiğimiz için çok mutluyuz ama kendi oyunumuzdan memnun değiliz. Çok daha iyi oynayabileceğimizi biliyorum. Bir dahaki mesela farklı olacak. We are happy that we won, of course, but we are definitely not happy with the volleyball that we played. And I'm hoping for the next game we'll play better and it will be an easier game for us. Okay, thank you, Mr. Keskin. You can go to shower if you want. Ja tähänkin vielä Suomen söverä, että he olivat tyytyväisiä voittoon, mutta omaan pelin tasoon ei missään nimessä ja toivoo seuraavasta pelistä, että taso nousee kotipeli, jolloin 19. päivä, jolloin Hurghadi matkustaa Istanbuliin ja sitä kautta, kun heidän oma pelitaso nousee, niin peli ehkä hiukan helpottuu, se jää nähtäväksi. Ja sitten Kilu, jos otat sen mikrofonin, että huutaa Hurghadin kapteeni Kallemäe, että 5 erää taisteltiin, noustiin välillä aika pitkältäkin takaa jo matkalta erävoittoon tuolla lyhykäisesti, mitkä tunnelmat jäi päällimmäiseksi? No ihan hyvät tunnelmat, vaikka hävittiin, että tietenkin pikkusen harmittaa, mutta voi olla sillä ylpeä porukasta, että oli semmoista tappeloa, mitä ei ole liigapeleissä viime aikoina ihan hirveästi näkynyt. Että toivottavasti saadaan siirrettyä tuommoinen taisteluhenki myös noihin kotimaan peleihin, niin alkaa niitä pinnoja tulla sinne meidänkin sarakkeessa. Niin, tuossa pelin aikana kävi kyllä ilmi, että joka ainut äijä, kun kentälle pääsi, niin taisteli Hurghadi-paidan sisällä hurjasti hienoja puolustuspalloja. Onko se vähän sillä tavalla, että kun panokset kasvaa ja päästään pelaamaan näitä välipalapelejä vai millain Ville tätä kommentoi, niin se vähän inspiroi tuota joukkuetta, joka muuten on tottunut voittamaan, niin tässä syksyn kaamoksen keskellä vähän vielä parempaan esitykseen. No kyllä totta kai inspiroi ja lähtee haastamaan tuommoisia maailmanluokan pelimiehiä, niin totta kai semmoisessa pelissä ei ole kuin voitettava ja sillä on helppo lähteä semmoiseen peliin ja asennoitu, että joka jätkä kyllä haluaa antaa kaikkensa, mutta totta kai se kaikkensa pitäisi antaa, olipa vastassa kuka tahansa. Että se on seuraava haaste varmasti meidän porukalle tässä. Kuka tuossa Galatasarayn joukkueessa oli ja tuotti eniten päävaivaa Hurghadille? No kyllä, se varmasti tämä herra Paranek oli, että ei oikein saatu miestä kuriin, että muut miehet saatiin suht hyvin tuota pihteihin, mutta että tätä miestä ei oikein pysäytetty. Selvä, kiitoksia Kilu, ja Kilukin saa lähteä, jos on tullut hiki, niin suihkuun. Muuten ei tarvitse mennä suihkuun.